Hyvää iltapäivää ystävät, tervetuloa meidän herätyksen iltaan. Ja tänään mun aiheenani on, miten elää uskovana tässä maailmassa. Mutta ennen kuin siihen aiheeseen mennään ja ylipäänsä aloitetaan ylistyksellä, niin katsotaan jonkun verran ilmoitusasioita. Ihan ensimmäisenä semmoinen, että ensi keskiviikkona, joka on 6. päivä marraskuuta, meillä on jälleen rukouksen ylistyksen ilta kello 16.30 ja tämän jälkeen on meillä seurakunnan vuosikokous noin kello 18. Ja kokouksessa on läsnäolo ja puhe- ja äänioikeus jokaisella 18 vuotta täyttäneellä uskonsa Kristukseen tunnustavalla ja kristillisen kasteen saaneella seurakunnan jäsenellä. Ja sitten on käsittelyaiheita, ihan ne lakisääteiset asiat. Ja voidaan keskustella kokouksen päätteeksi sitten ajankohtaisista asioista, mistä kukin sitten keskustella haluaa. Ja sitten melkein samaan hengenvetoon kerrotaan, että kirkkokunnan vuosikokous on siitä sitten kuinka paljon 12 päivää myöhemmin, eli maanantaina 18. päivä marraskuuta täällä samassa paikassa, eli meidän seurakunnan tiloissa kello 18. Ja siellä on sitten kaikilla yhdyskunnan täysivaltaisilla jäsenillä oikeus osallistua vuosikokoukseen ja tulla kuulluiksi. Eli ne, ketkä on seurakunnan jäseniä, on automaattisesti myös kirkkokunnan jäseniä ja saa sitten osallistua kokoukseen. Mutta päätösvaltaa käyttää sitten yhdyskunnan hallituksen jäsenet ja sitten paikallisseurakuntien valitsemat edustajat, jotka tulee jäsenten keskuudesta. Paraikaa on sitten näiden edustajien rekrytointiprosessi meneillään ja pari on jo ilmoittautunut ja vielä paria tarvittaisiin. Mutta tiedustelut on menossa. Jos joku jäsen haluaisi seurakunnan edustajaksi kirkkokunnan kokouksen, niin voi ilmoittautua mulle. Sitten ensi sunnuntai 10. päivä marraskuuta, silloin meillä on vierailija Islannista, eli August Valgard Ulfsson Islannista julistaa. Ja sen verran tuossa on vanhaa tietoa liittyen ylistykseen, että August, joka on myös opiskellut ihan korkeakoulutasolla musiikkiakin, niin hän on luvannut huolehtia myös ylistyksen johtamisesta. Ja ei kannata pelätä, että olisi täysin vieraita islantilaisia lauluja, kun hän on sanonut, että hän etukäteen hyväksyttää laululistan sitten, että hän haluaa laulattaa semmoisia, mitä me osataan. Joo, onhan meillä aika monet laulut kansainvälisiä, englannista suomennettuja, mitä nykyäänkin lauletaan. Mutta tosiaan ensi sunnuntaina on sitten August saarnaamassa. Tässä varmaan kaikki tältä erää ja me saadaan nyt mennä ylistämään ja toivotetaan ensimmäisen laulun myötä Jumalan rauhaa toinen toisillemme.
Jumalan rauhaa, mä tahdon sulle toivottaa. Jumalan rauhaa, saat tänään ammentaa. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Yhteys luojaan, se yhdeksi myös meidät saa. Rakkauden tuojaan, saat kätes kohottaa. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Jumalan rauhaa, se kaikkialla vallitkoon. Jumalan rauhaa, se meitä hallitkoon. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Sielusi täyttyköön, ylitse läikkyköön se näin. Jumalan rauha saavuttaa sut tänään ystäväin. Kaikkisesta, ihan kaikkiseen, ihan kaikkisesta, ihan kaikkiseen. Pysy armosi, ihan kaikkisesta, ihan kaikkiseen, ihan kaikkisesta, ihan kaikkiseen. Pysy armosi.
kaikkisesta iankaikkiseen, iankaikkisesta iankaikkiseen. Pysy armosi, pysy armosi, iankaikkisesta iankaikkiseen, iankaikkisesta iankaikkiseen. Pysy armosi, pysy armosi, iankaikkisesta iankaikkiseen, iankaikkisesta iankaikkiseen. Pysy armosi, pysy armosi, iankaikkisesta iankaikkiseen, iankaikkisesta iankaikkiseen. Pysy armosi, pysy armosi. Sua ylistän, sua korotan, sä kaikkeni oot. Pyhä Herra oot, sua ylistän, sua korotan, sä kaikkeni oot. Ja vaikka vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mä mitään pahaa. Sä oot mun valoni, sä oot mun turvani, mä sua rakastan. Ja vaikka vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mä mitään pahaa. Sä oot mun valoni, sä oot mun turvani, mä sua rakastan. Ja vaikka vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mä mitään pahaa. Sä oot mun valoni, sä oot mun turvani, mä sua rakastan. Pyhä Herra oot, sua ylistän, sua korotan, sä kaikkeni oot. Pyhä Herra oot, sua ylistän, sua korotan, sä kaikkeni oot. Ja vaikka vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mä mitään pahaa. Sä oot mun valoni, sä oot mun turvani.
Ja vaikka vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mä mitään pahaa. Sä oot mun valoni, sä oot mun turvani, mä sua rakastan. Ja vaikka vaeltaisin pimeässä laaksossa, en pelkäisi mä mitään pahaa. Sä oot mun valoni, sä oot mun turvani, mä sua rakastan. Pyhä Herra oot, sua ylistän, sua korotan, sä kaikkeni oot. Pyhä Herra oot, sua ylistän, sua korotan, sä kaikkeni oot, sä kaikkeni oot, sä kaikkeni oot. Se on kaikkein ihmeellisimpiä asioita uskon luottamuksessa Jumalaan Jeesuksen kautta, että me voidaan siinä uskon luottamuksessa, vaikka elettäisiin ja kuljettaisiin pimeässä laaksossa, niin me voidaan olla suorassa yhteydessä taivaalliseen valtaistuinsaliin. Kiitos Jeesukselle. Atrima passa lieleluassa. Herran mä näen valtaistuimellaan. Hän korkein on, hänen viitansa liepeet täyttää temppelin taivaan.
temppelin toivon. Kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on hänen kunniansa. Kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on hänen kunniansa. Pyhä, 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 Herra on. Pyhä, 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 Herra on. Herran mä näen valtaistuimellaan. Hän korkein on, hänen viittansa liepeet täyttää temppelin taivaan. Kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on hänen kunniansa. Herran mä näen valtaistuimellaan. Hän korkein on, hänen viittansa liepeet täyttää temppelin taivaan. Kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on, kaikki maa täynnä on hänen kunniansa. Hänen kunniansa, hänen kunniansa. Nyt on rakkauden lahjan aika ja siihen voi osallistua joko käteisellä tai sitten maksulahjoituksella. Hoidatko Pasi sä korttikonetta? Kiitoksia. Taikka sitten voi käyttää Mobile Pay-appia, jos sellainen sattuu itsellä olemaan. Lyhytnumero 39794 taikka toi QR-koodi skannattuna ohjaa lahjoituksen oikeaan osoitteeseen. Tai sitten voi ohjata lahjoituksen tilisiirtona ihan verkkopankin kautta. Ja kaikki tarvittava info sitä varten löytyy meidän kotisivuilta toivonportti.fi tue-linkin takaa. Ja sieltä löytyy paitsi linkit kaikkien kotimaisten verkkopankkien sivuille, niin myös ajantasaiset tiedot voimassa olevasta rahankeräysluvasta. Ja semmoisen vihjeen voin sanoa, että jos sä haluat ihan säännöllisesti Toivonportti-seurakunnalle lahjoittaa, niin seurakunnalle kaikkein edullisimmaksi tulee vastaanottaa nimenomaan
tilisiirtolahjoituksia sieltä verkkopankin kautta. Että kaikkien näiden muiden muotojen kautta, oli sitten käteinen mobile pay tai korttimaksu, niin niistä sitten se pankki tai mobile paytä pyörittävä firma tai sitten PayPal, joka pyörittää Zetleä, ottaa oman osuutensa. Ei tosin kauhean suurta siivuamattu kuitenkin. Semmoinen runsaan puolen ja 2% välillä on ne palkkiot, mutta sitten ne tilisiirtopalkkiot on huomattavasti pienempiä. Mutta kaikki lahjoitukset on joka tapauksessa tervetulleita, antoi ne sitten millä tavalla tahansa, että ei ne välikädet koskaan sitä lahjaa tyhjäksi tee. Näin. Mutta nyt me saadaan vielä tämän ylistyksenkin aikana, ennen kuin tulee julistuksen vuoro, niin vielä laulaa ja antaa koko olemuksemme yhtyä siihen Herran kiitokseen ja ylistykseen.
monille meistä Jeesuksen seurista, ellei kaikille, tuottaa vaikeuksia se, että se maailma, missä me eletään, ei kunnioita kovinkaan paljon Jumalan sanaa eikä hänen tahtoansa. Ja kuitenkin meidän pitäisi osoittaa kunnioitusta kaikkia vallanpitäjiä, laillisia vallanpitäjiä ja viranomaisia kohtaan. Miten siinä sitten voi onnistua ilman, että joutuu osalliseksi heidän Jumalan sanan vastaisiin päätöksiinsä ja niiden mukaisiin tapoihin toimia? Suurin esikuva meille esivallan kunnioittamisessa on luonnollisesti Jeesus, ihmisen poika. Vaikka juutalaisten uskonnolliset johtajat onnistui saamaan hänet tuomituksi keisarin vastustajana, kapinallisena, niin mitään näyttöä minkäänlaisesta kapinnoinnista yhtäkään vallanpitäjää vastaan heillä ei ollut esittää. Aika erikoista. Itse asiassa Jeesus oli koko julkisen toimintansa aikana kehottanut seuraajiansa kuuliaisuuteen auktoriteetteja kohtaan. Ja luetaan yksi tapausesimerkki Matteuksen luvusta 22 jakeesta 15 eteenpäin. Ja mä siteeraan nyt Uusi testamentti 2020 mukaista tekstiä. Fariseukset lähtivät neuvottelemaan, miten saisivat Jeesuksen ansaan hänen omista sanoistaan. Sitten he lähettivät hänen luoksen oppilaitaan ja Herodeksen hallinnon tukijoita, jotka kysyivät, opettaja, me tiedämme, että puhut totta ja opetat totuuden mukaisesti, miten noudatetaan Jumalan tahtoa. Sinä et välitä muiden mielipiteistä, koska et tee eroa ihmisten välillä. Sano siis meille, mitä mieltä olet? Saako keisarille maksaa veroa vai ei? Jeesus tiesi heidän pahat aikeensa ja vastasi, miksi te teeskentelijät testaatte minua? Näyttäkää minulle sitä rahaa, jolla maksatte veronne. He antoivat Jeesukselle denaarin. Jeesus kysyi heiltä, kenen kuva ja nimi tässä on? Keisarin, he vastasivat. Siihen Jeesus sanoi, antakaa siis keisarille takaisin se, mikä on keisarin, ja Jumalalle se, mikä on Jumalan. Tämän kuullessaan kysyjät hämmentyivät. He jättivät Jeesuksen rauhaan ja lähtivät pois. Jeesukselle oli siis päivänselvää, että verot oli maksettava siitäkin huolimatta, että raha meni Israelia miehittävälle suurvallalle, jonka hallitsija eli keisaria palvottiin Jumalana ja monia muitakin asioita liittyi tähän Rooman keisarikunnan hallintoon, mikä ei sopinut yksin juutalaisen teokratian kanssa. Teokratiahan tarkoittaa Jumalan hallintavaltaa, Jumalan yksinvaltaa. Jeesuksen ajatus yksinkertaisesti tässä esimerkissä oli se, että jos ja kun kerran denarin kolikkoon oli keisarin rahapajassa lyöty keisarin kuva ja nimi, niin se osoitti, että keisari oli sen laskenut liikkeelle ja viime kädessä se raha myös kuului keisarille. Entä sitten se, että antakaa Jumalalle se, mikä on Jumalan? Ihminen, toisin kuin raha, on jo luomisessa saanut kunnian olla Jumalan kuva. Ja sen tähden ihmisten tuli ymmärtää Jeesuksen aikana ja tulisi tänä päivänäkin ymmärtää, että me ihmiset kuulutaan Jumalalle. Meissä sisimmässämme on, meidän olemuksessamme on
Jumalan kaltaisuutta, sitä Jumalan kuvana oleminen tarkoittaa. Kuitenkin ilman, että meistä koskaan tulee jumalia. Mutta kun me kuulutaan Jumalalle, niin silloin meidän tulisi antaa itsemme Jumalalle. Rahat tai se, mikä osuus maallisille vallanpitäjille kuuluu, niin hänelle tai sille systeemille. Maallisen vallan edustajat on loppujen lopuksi vain hyvin rajallisesti varustettuja vallalla ja voimalla. Nimittäin se on rajattu sekä ajallisesti että paikallisesti. Kun meistä aika jättää, niin ei maallisella vallanpitäjällä enää ole valtaa meihin. Ehkä perintöverojen muodossa sitten siihen omaisuuteen, mikä me ollaan jätetty taaksemme, mutta ei meihin. Ja myös maallisen vallan pitäjän rajat yleensä ei ulotu sen hallinnon maantieteellisten rajojen ulkopuolelle. Mutta Jumalan valta on ikuista valtaa. Jumalan valta on sellaista, johon kuuluu myös maallisten vallanpitäjien valtaan asettaminen. Ja jos tarpeen, Jumalan näkökulmasta tarpeen, niin hän myös kykenee vallanpitäjiä siirtämään syrjään, kukistamaan ja asettamaan. Sen tähden Jeesus kehottaakin meitä seuraajiaan rohkeuteen, vaikka viranomaiset uhkailis meitä ja vaikka he langettais meitä kohtaan vääriä tuomioita, niin kuin Jeesustakin kohtaan langetettiin. Jeesus antoi opetuslapsilleen tämmöisen opetuksen Matteus 10 jakeesta 16 alkaen. Jälleen tämän Uusi testamentti 2020 sanamuotojen mukaan. Tämä on varmaan tuttu kohta teille. Minä lähetän teidät kuin lampaat susien keskelle. Olkaa siis oveleja kuin käärmeitä, viattomia kuin kyyhkyset. Varokaa ihmisiä, koska he ilmiantavat teidät viranomaisille ja ruoskivat teitä synagogissaan. Teidät viedään vallanpitäjien ja kuninkaiden eteen minun takiani todistukseksi heille ja kaikille kansoille. Älkää kuitenkaan huolehtiko siitä, mitä sanoisitte, kun teidät ilmiannetaan. Teille annetaan sanat suuhun, kun hetki koittaa. Te ette ole itse äänessä, vaan teissä puhuu Isänne henki. Veli antaa tappaa veljensä ja isä lapsensa. Lapset nousevat vanhempia vastaan ja tappavat heidät. Kaikki vihaavat teitä minun vuokseni, mutta jos kestätte loppuun asti, te pelastutte. Kun teitä jossain vainotkaa, paetkaa toiseen kaupunkiin. Minä vakuutan teille, te ette ehdi kaikkiin Israelin kaupunkeihin ennen ihmisen pojan tuloa. Oppilas ei ole opettajansa ylempänä eikä orja isäntäänsä. Riittää, jos oppilaasta tulee opettajansa kaltainen ja orjasta samanlainen kuin isäntänsä. Jos talon isäntää kutsutaan Beelzebuliksi, niin eikö talon väkeä vielä suuremmalla syyllä? Älkää siis pelätkö ihmisiä. Mikään peitetty ei jää piiloon eikä mikään salattu jää salaisuudeksi. Kertokaa päivänvalossa se, minkä minä sanoin teille pimeässä. Julistakaa katolta se, mitä kuulette korvaanne kuiskattavan. Ja nyt tulee tärkeä jae. Älkää pelätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua. Pelätkää mieluummin häntä, joka voi tuhota sielunne ja ruumiinne helvetissä. Varpusia sai kolikolla 2 vai mitä?
Silti yhtäkään niistä ei pyydystetä, ellei isänne sitä salli. Jokainen hiuksennekin on laskettu. Älkää siis pelätkö. Olettehan arvokkaampia kuin kokonainen varpusparvi. Minä tunnustan taivaallisen isäni edessä jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä. Mutta kieltäydyn tunnustamasta taivaallisen isäni edessä niitä, jotka eivät tunnusta minua ihmisten edessä. Nimenomaan sen tähden, että elämässä on kyse ikuisuudesta, ei ainoastaan muutamasta vuosikymmenestä täällä maan päällä, viranomaisten valtaan katoavaa. Mikään maallinen tuomioistuin ei voi päättää siitä, missä kukin viettää ikuisuutensa, vaikka se pystyy langettamaan kidutustuomioita ja kuolemantuomioita, riippuu vähän siitä, missä päin maailmaa minkäkinlainen lainsäädäntö on. Mutta ne oli kaikki mahdollisia Jeesuksen aikana ja on meidänkin päivinämme tietyissä maankolkissa. Ja nimenomaan sen tähden, että maallisten viranomaisten tuomiovalta ei yllä tämän elämän rajan yli, niin siitä syystä Jeesus kehottaa meitä ennemmin pelkäämään Jumalaa, jolla on todellinen valta julistaa ja vieläpä toimeenpanna helvetin tuomio. Pelätä Jumalaa. Me ollaan puhuttu aikaisemmin Jumalan pelosta ja tultu siihen päätelmään, että tätä pelkosanaa käytetään monessa eri merkityksessä. Ja tässä Jeesuksen nimenomaisessa kohdassa on ehkä häivähdys siitä pelosta, että pitäisi vavista. Olla niin kuin varuillaan tai varpaillaan sellaisen tuomarin edessä, jolla on todellinen valta. Ei me voida mennä yliolkaisesti hänen eteensä, jotenkin ylimielisesti ja itsevarmoina. Mutta paljon tärkeämpi ja varmaan tässäkin yhteydessä vielä varteen otettavampi pelon merkitys on siinä, että me osataan pitää Jumala arvossa ja kunnioittaa häntä. Ei siis ensisijaisesti säikkyjen pakoilla, vaan kunnioittaa häntä niin, että me emme tietoisesti loukkaa häntä, emmekä tietoisesti tieten tahtoen toimi hänen tahtoaan vastaan. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, tämä Jumalan pelkääminen, että meidän kannattaa kaikissa tilanteissa asettaa Jumalan tahto etusijalle. Ja aivan ykkösenä Jumalan tahdossa on se, ettei yksikään maailman ihminen joutuisi kadotukseen, vaan tulisi totuuden tuntoon ja sen totuuden tunnon kautta pääsisi osalliseksi parannuksen armosta siitä, että voi kääntyä Jumalan puoleen, pyytää anteeksi syntejänsä ja saada ne anteeksi ja omistaa täysvapaus kaikesta siitä, mitä menneisyydessä on ollut taakkana, painolastina omalla tunnolla. Ja tämän jälkeen tulee sitten kaikki muu, mikä liittyy Jumalan tahtoon. Millä tavalla meidän tulee suhtautua toisiin ihmisiin, millä tavalla rahaan, miten käyttää sitä, entä omaa aikaamme ja kaikki muut elämän pienet yksityiskohdatkin, niin Jumalalla moniin asioihin on sellaisia yleispäteviä ohjeita, neuvoja, kieltoja ja varoituksia, mutta
me saadaan luottaa siihen, että Jumala on luvannut johdattaa meitä, kun me kuljetaan rukoillen. Ja kun me ei tahallisesti pyritä tekemään Jumalan tahtoa vastaan. Kuuliaisuus ja uskollisuus Jumalaa kohtaan silloinkin, kun Jeesuksen kieltäminen toisi elämään jotenkin helpotusta. Se on kuuliaisuus ja uskollisuus on silloinkin ainoa kestävä vaihtoehto, koska vain Jeesuksella on tarjota elämän kruunu. Ja kenelle elämän kruunu on luvattu? Se on luvattu niille, jotka ei häpeä tunnustaa Jeesuksen nimeä ja uskoaan häneen maksoi, mitä maksoi. Otetaan Jaakobin kirjeen 1. luvusta jae 12. Nyt on Kirkkoraamattu 3:8 käytössä tai vuorossa. Autuas se mies, joka kiusauksen kestää, sillä kun hänet on koeteltu, on hän saava elämän kruunun, jonka Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Millä tavalla me toimitaan suhteessa sellaiseen tahoon, jota me rakastetaan? Me pyritään kaikessa olemaan sille meidän rakkaallemme mieliksi. Ihan samalla tavalla kuin ihmissuhteissa, niin samalla tavalla se pätee myös, ainakin olisi tarkoitus päteä myös suhteessamme Jumalaan. Jos me sanotaan rakastavamme Jumalaa, niin silloin meidän rakkauden tunnustuksemme on aika falski. Se vuotaa, on ei kovin uskottava, jos me samanaikaisesti tehdään jotakin sellaista, joka pahoittaa meidän rakkaamme Jumalan mielen. Mutta rakkaus ihmisiä kohtaan ja myös rakkaus Jumalaa kohtaan, se tulee parhaiten esille, ei juhlapuheiden sanoissa, vaan arkielämän valinnoissa. Mitä me tehdään, mitä me siellä sanotaan, miten me toimitaan. Elämän kruunusta otetaan vielä toinen kohta esiin. Ilmestyskirja 2, jae 10. Toi äskeinen oli Jeesuksen veljen Jaakobin kirjoittamaa tekstiä, ja nyt on Jeesuksen opetuslapsen Johanneksen Patmoksen saarella Jeesukselta vastaanottamaa tekstiä. Eli Johannes on kirjannut ylös, mutta Jeesus on se, joka hänelle ilmestyi ja puhui näin. Älä pelkää sitä, mitä tulet kärsimään. Katso, perkele on heittävä muutamia teistä vankeuteen, että teidät pantaisiin koetukselle, ja teidän on oltava ahdistuksessa 10 päivää. Ole uskollinen kuolemaan asti, niin minä annan sinulle elämän kruunun. Eli näissä kahdessa Raamatun kohdassa tulee esille se, keille elämän kruunu on luvattu. Niille, jotka rakastaa Herraa, ja niille, jotka on uskollisia kuolemaan asti. Itse asiassa Herran rakastaminen tulee parhaiten esiin uskollisuutena kuolemaan asti. Ihan samalla tavalla kuin avioliitossakin rakkaus puolisoa kohtaan tulee parhaiten esiin niin, että uskollisuus kestää, kunnes kuolema erottaa. Mehän ollaan taivasten valtakunnan kansalaisia. Siitä hetkestä alkaen, kun me ollaan synnytty uudesti ylhäältä ja Pyhä Henki on asettunut meihin asumaan. Ja sen tähden meidän arvot ja meidän elämäntapa poikkeaa tämän langenneen maailman ajan arvoista ja tavoista.
eikä meidän pidä pyrkiä tekemään jonkinnäköistä hataraa siltaa näiden kahden erilaisen maailman ja niitä ilmentävien erilaisten tapojen välille. Meidän ei pidä pyrkiä mukautumaan tämän maailman ajan tapoihin, vaan vaikka me eletään täällä, niin meidän pitää pyrkiä elämällämme ilmentämään sitä elämää, joka tuo Jumalalle kunniaa. Sitä elämää, jonka on tarkoitus vallita ja joka vallitsee Jumalan valtakunnassa, taivasten valtakunnassa, jonne Jeesus edeltä käsin meni valmistamaan meille asuinsijoja. Katsotaan roomalaiskirjeen 12. luvusta ne 2 jaetta alusta, jotka jo muutama viikko sitten oli toisessa yhteydessä esillä, mutta nyt mulla on jälleen tämä Uusi testamentti 2020, sen mukainen käännös. Jumala armahtaa teitä, veljet ja sisaret, siksi kehotan teitä, antakaa itsenne eläväksi ja pyhäksi uhriksi, joka miellyttää Jumalaa. Tämä on järkevä tapa palvella Jumalaa. Älkää mukautuko nykymaailman menoon, vaan muuttukaa sisäisesti. Alkakaa ajatella uudella tavalla niin, että osaatte arvioida, mitä Jumala tahtoo. Silloin te tiedätte, mikä on hyvää, Jumalan mielen mukaista ja täydellistä. Tässä Paavali tuo selkeästi esiin sen, että me ei päästä samalle aaltopituudelle ihmisinä, langenneina ihmisinä, Jumalan ajatusten ja Jumalan tahtomisten kanssa, jos me ei anneta Jumalan muuttaa meitä sisältä käsin niin, että meidän ajatusmallitkin menee uusiksi. Langenneella, turmeltuneella ihmisellä, jota Paavali kovin mielellään kutsuu sanalla liha, on niin erilaiset pyrkimykset ja tavoitteet ja tavat ja halut kuin hengestä syntyneellä Jumalan lapsella, että niitä ei voida sovittaa toinen toisiinsa. Ja sen tähden Uusi testamentti todistaa meille siitä, että kun Jumala on sanansa kautta Pyhän Henkensä voimalla uudesti synnyttänyt meidät omiksi lapsikseen, toivottomuuden ja kadotuksen alaisuudesta elävään toivoon, niin silloin se vanha on jäänyt taakse. Uusi on tullut tilalle. Uudesti syntyminen on kertatapahtuma, eikä sitä käytännössä voida niin kuin uusia. Mutta se opettelu elämään uuden minän mukaan Jumalan lapseudessa, niin se ei olekaan ihan kertatapahtumaa. Kaikki ihmiset ei uskoon tultuaan muutu sormennapsautuksella täydellisesti Jumalan tahtoa täyttäviksi ja täysin oppineiksi. Ja sen tähden se, että uudesta elämästä Jumalan yhteydessä, Jeesuksen seuraamista tulisi se uusi normaali, niin se kestää aikansa.
eikä se tapahdu, se kestää muuten koko ihmisiän, ei meistä tule siinä suhteessa täydellisiä koko tämän maanpäällisen elämämme aikana, että etteikö sillä hetkellä olisi enää mitään uudistusta jäljellä, kun Herra Jeesus saapuu tänne. Jos hän saapuu meidän elossaoloaikanamme, niin silloinhan me muututaan hetkessä. Ja se, mikä on meissä vielä muuttumisen tarpeessa, niin se tapahtuu silloin näin. Mutta niin kauan kun Herra Jeesus päättää olla vielä, tai siis Isä päättää pitää poikansa vielä siellä taivaallisissa, ennen kuin hän lähettää poikansa takaisin tänne maan päälle, niin siihen saakka se uudessa elämässä elämisen opettelu on myös taistelua. Taistelua syntiä vastaan jopa verille asti. Mutta se, että Jeesus on kulkenut edeltä ja johdattanut omissa jalanjäljissään perille monia sukupolvia hänen seuraajiaan näiden 2 vuosituhannen aikana, mitä Jeesuksen maanpäivällisestä elämästä, kuolemasta ja ylösnousemuksesta on kulunut, niin se antaa meille myös rohkeutta jatkaa taisteluita. Me tiedetään, että on jo perille päässeitä, siitä jo Uuden testamentin kirjoituksetkin todistaa, niin silloin meillä on jotakin parempaa edessä. Meillä on konkreettinen toivo siitä, että kaikki se, mikä liittyy tähän maailmaan, joka sitoo meitä tämän maailman ajan tapoihin, niin se on kerran mennyttä ja me ollaan täysin vapaita kaikesta siitä, mikä täällä on meitä ahdistanut. Hebrealaiskirjan luku 12, sen alkujakeet kuuluu Kirkkoraamattu 3:8 mukaan näin. Sen tähden, kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillämme. Hebrealaiskirjan kirjoittaja tässä viittaa siihen näkymättömään joukkoon, joka on jo taivaallisissa. Eli ei ole enää täällä maan päällä elävien kirjoissa, mutta ovat Jumalalle eläviä. Kun meillä on näin suuri pilvi todistajia ympärillemme, pankaamme mekin pois kaikki, mitä meitä painaa, ja synti, joka niin helposti meidät kietoo, ja juoskaamme kestävinä edessä olevassa kilvoituksessa. Silmät luotuina uskon alkajaan ja täyttäjään Jeesukseen, joka hänelle tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin häpeästä välittämättä. Tähän täytyy sanoa, että se Uuden Kirkkoraamatun 92 mukainen käännös tässä jakeessa olisi parempi. Siellä ei sanota, että hänelle tarjona olevan ilon sijasta kärsi ristin, vaan edessään olleen ilon tähden, siis hänelle tarjona olleen ilon tähden. Tässä ei tarkoiteta siis semmoisia iloja, joita Jeesuksella olisi ollut tarjolla, jos hän olisi hylännyt ristin kuoleman. Ei, vaan tässä kirjoittaja viittaa siihen iloon ja riemuun, joka Jeesusta odotti ristin kuoleman ja hautaamisen ja tuonelaan astumisen jälkeen, kun hän 3. päivänä nousi kuolleista ja vielä siitä muutama viikko myöhemmin astui takaisin ylös taivaaseen. Eli tämä 92, niin paljon kuin sitä Uutta Kirkkoraamattua parjataankin, niin se monessa kohdassa on täsmällisempi ja antaa paremman käännöksen ja ymmärryksen siitä, mitä tarkoitetaan kuin se vanha Kirkkoraamattu. Eli
Edessään olen ilon tähden, hän häpeästä välittämättä kesti ristillä kärsimykset. Mekin voidaan kestää täällä maan päällä kärsimykset, kun me katsotaan eteenpäin kohti sitä iloa, kohti sitä voittopalkintoa, jonka Jumala on luvannut niille, jotka häntä rakastaa. Ja silloin meille tulee parempi ymmärrys siitä, että ei kristityn elämä, Jeesuksen seuraajan elämä tällä maan päällä ole pelkästään sitä, että meidän täytyy kaikista maanpäällisistä iloista kieltäytyä. Meidän ajatustemme ei tarvitse olla koko ajan painiskella siinä, että mistä me joudutaan kieltäytymään, vaan siinä, mikä meitä odottaa, joka on parempaa kuin se, mitä maailma tarjoaa. Ymmärrätte tämän eron? Että jos me koko ajan keskityttäisiin siihen mistä meidän täytyy luopua, niin silloinhan se täytymisajatus jo pitää sisällään sen, että me ollaan jotenkin kiinni tässä maailmassa, tämän maailman jutuissa, ja verrataan sitä sitten siihen, että täällä kitkutellen ja nilkutellen erämaassa kuljetaan ja toivotaan joskus pääsevämme perille. Onkohan sitä perille pääsyä? Mennään eteenpäin. Silmät luotu, 3. jae. Mä palaan tähän 3.8-käännökseen, kun se on mulla täällä printattuna valmiina. Ajatelkaa häntä, joka syntisiltä on saanut kärsiä sellaista vastustusta itseänsä kohtaan, ette te väsyisi ja menettäisi toivoanne. Ette vielä ole verille asti tehneet vastarintaa taistellessanne syntiä vastaan, ja te olette unohtaneet kehotuksen, joka puhuu teille niin kuin lapsille. Poikani, älä pidä halpana Herran kuritusta, äläkä menetä toivoasi, kun hän sinua nuhtelee, sillä sitä, jota Herra rakastaa, sitä hän kurittaa, ja hän ruoskii jokaista lasta, jonka hän ottaa huomaansa. Kovalta tuntuvaa tekstiä. Tässäkin voisi käännösvaihtoehtoja vähän miettiä tarkemmin. Kyse ei ole siitä, että Jumala nauttisi erityisesti ruoskimisesta. Tämä ruoskiminen vaan liittyy kasvatusterminologiaan, joka siihen aikaan vallitsi. Mutta katsotaan vielä, mitä Pietarilla on sanottavana meille 2 maan kansalaisille. 1. Pietarin kirje 4. luku, ja tässä tulee nyt pitkä pätkä, melkein 20 jaetta, mutta tämä on kokonaisuus, ja katsotaan hiukan lyhkäisemmissä pätkissä niin, että nostetaan joitain tärkeitä ajatuksia sieltä esiin. 1. Pietarin kirjan 4. luku alusta. Kristus siis kärsi ruumiillisesti. Tämä on taas Uusi testamentti 2.20 mukaan. Joten omaksukaa tekin yhtä rohkea asenne. Ne, jotka ovat luopuneet synnistä, joutuvat kärsimään ruumiillisesti. He elävät jäljellä olevan elämänsä Jumalan tahdon mukaisesti, eivätkä ihmisten himoja seuraten. Tässä Pietari tuo esille sen, mikä on Jumalan tahto ja tarkoitus meille tässä maailmassa. Tämä voisi olla yksi yhteen sen kanssa, mitä Paavali kirjoitti roomalaiskirjan 12. luvun alussa, että meidän ei tule pyrkiä jonkinlaiseen kompromissiin tai mukautumiseen, sopeutukseen liittyen tämän maailman tapoihin, jotka sotii Jumalan tahtoa vastaan. Ja näin Pietari jatkaa jae 3.
olette jo aivan tarpeeksi kauan eläneet jumalattomien muukalaisten tavoin hillittömästi ja himojen vallassa. Olette viettäneet viinin huuruisia juhlia, järjestäneet juominkeja ja osallistuneet kiellettyyn epäjumalien palvontaan. Kaikkien näiden 2 vuosituhannen aikana, mitä kristillinen usko on täällä maailmassa vaikuttanut, kristityt on myös Jeesuksen seuraajat joutuneet huomaamaan sen, että ainakaan omat voimat ei ole riittäneet kaikessa siihen, että pysyttäisiin Jumalan tahdon osoittamalla tiellä. Ja huomatkaa, että Pietari kirjoittaa siis muutama vuosikymmen Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen. Ja silloin jo on ollut havaittavissa se sama kuin mikä meidän yhteiskunnassamme tuntuu riivaavan moniakin uskovia, että ei loppuun saakka olla valmiita toimimaan sen mukaan, kuin mitä Jumala sanassaan kehottaa. Ja on ajateltu tai nostettu esiin se, mitä Paavali sanoi, että kaikki on sallittua, kaikki on luvallista, mutta kaikki ei rakenna. No, jos vähän nyt pikkusen jo annettaisiin periksi jossain asioissa, kaikkihan on luvallista. Ja ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa on. Tämmöisiä heittoja on tuotu esille, mutta siinä on se vaara, jos niitä kompromisseja ruvetaan tekemään, että se kompromissi laimentaa meidän rakkautemme ja meidän sitoutuneisuutemme, meidän uskollisuutemme Herraa kohtaan niin, että sitä ei hetken kuluttua enää ole jäljellä. Jos tarpeeksi paljon plantataan, niin silloin vaikka siellä voisi vaikkapa viiniä vedeksi plantataan, niin vaikka sieltä kemiallisesti voisi löytyä pieniä rippeitä siitä alkuperäisestä juomasta, niin sillä ei kuitenkaan ole enää sitä samaa vaikutusta eikä merkitystä kuin mitkä siellä alkuperäisellä. Samoin uskolle käy, jos kompromisseja ruvetaan tekemään. Mutta jae 4. Siinä Pietari sanoo jotakin sellaista, minkä pitäisi rohkaista meitä olemaan perään antamattomia meidän uskossamme ja tavassamme elää Jumalan tahdon mukaan. Nyt nuo jumalattomat ovat ihmeissään ja pilkkaavat teitä, kun te ette ryntää heidän kanssaan samaan hillittömyyden virtaan. He joutuvat kuitenkin tekemään tilin hänelle, joka on valmiina tuomitsemaan elävät ja kuolleet. Eli ne ihmiset, joiden joukosta Jumala on uskon kautta Jeesukseen pelastanut ihmisiä, niin että he elämänsä on muuttunut, niin ne ihmiset, jotka tätä muuttumisprosessia seuraa, niin vaikka heillä olisi semmoista pilkkaa ja ylenkatsottua ja halveksuntaa uskoa ja uskovia kohtaan, niin he ei voi olla ihmettelemättä sitä, minkälainen muutosvoima Jumalan Pyhän Hengen läsnäololla ihmisen elämässä voi olla. Nyt nuo jumalattomat ovat ihmeissään. Ja
jotta he ei sitä omaa hämmennystään suoraan näyttäisi uskoon tulleille, niin he pyrkii peittämään sen oman häkellyksensä ja mahdollisesti oman kiinnostuksensa pilkkaan ja halveksuntaan. Jae 5. He joutuvat kuitenkin tekemään tilin hänelle, joka on valmiina tuomitsemaan elävät ja kuolleet. Jokainen ihminen omassa sisimmässään tuntee, tietää, tiedostaa, ellei ihan suoraan, niin alitajuisesti, että on olemassa ikuisuus ja että ihmiset on luotu ikuisuutta varten. Melkeinpä välttämättä ei löydy yhtäkään sellaista ateistaa, jonka hautajaisissa tai jonka kuoleman yhteydessä omaiset ei miettisi, että nyt se siellä jossakin tarkkailee ja kattelee, että miten täällä maan päällä menee. Vaikkei ne puhuisi taivaasta eikä Jumalasta, niin jonkinnäköinen ymmärrys siitä on, että olevaisuus jatkuu tämän elämän päätöksen jälkeen. Ja niin Pietari sitten sanoo jakeessa 6, että ilosanoma julistettiin niillekin, jotka ovat jo kuolleet, jotta he Jumalan silmissä eläisivät hengessä, vaikka ovatkin ihmisten silmissä kuolleita. Tämä Raamatun kohta yhdessä jonkun toisen kanssa on johtanut monenlaisiin spekulaatioihin siitä, että miten kuoleman jälkeenkin periaatteessa voisi olla mahdollista ehkä kuulla ilosanoma ja tulla uskoon, mutta ihan varmaksi ei sellaisia ajatuksia voi niin kuin heittää eikä varmaksi sanoa, koska muualla Raamatussa Uuden testamentin puolella on niin selkeästi annettu ymmärtää, että meillä on vain tämä yksi ainoa elämä, jonka aikana meidän olisi tarkoitus oppia tuntemaan Jumala, joka on antanut meille elämän, mutta joka on myös valmistunut meille pelastuksen, lunastuksen siitä synnistä, joka on tuhoamassa meidän elämää ja johtamassa meitä kadotukseen. Ja tämän elämän aikana meidän tulisi antautua Jumalan pelastettavaksi, eikä pysyä ylpeydessä niin, että pyrittäisiin pelastumaan itse tai pyrittäisiin itse tekemillämme jumaluuksilla saavuttaa jotakin tuon puoleisen suhteen. Pietari jatkaa, kaiken loppu on lähellä. Olkaa siis järkeviä ja raittiita voidaksenne rukoilla. Ennen kaikkea rakastakaa toisianne sinnikkäästi, sillä rakkaus peittää paljotkin synnit. Olkaa toisillenne vieraanvaraisia, älkääkä valittako. Jokainen teistä on saanut lahjoja Jumalalta, palvelkaa siis toisianne jakaen hänen monipuolista hyvyyttään kuin taitavat taloudenhoitajat. Jos pidät puheen, puhu Jumalan antamin sanoin, jos palvele Jumalan antamin voimin, silloin kaikki koituu Jumalan kunniaksi Jeesuksen Kristuksen vuoksi. Kunnia ja voima hänelle ikuisesti. Aamen. Tässä on vaan muutamia yksittäisiä esimerkkejä siitä, millä tavalla Jumalan tahto käytännössä on tarkoitus toteuttaa. Ja sitten Pietari tuo esiin sitä samaa, mistä hebrealaiskirjeessä puhuttiin ja mistä Pietari tässä tämän jaejakson alussa puhui, nimittäin kärsimyksistä.
Rakkaat ystävät, teidät testataan tulessa. Älkää ihmetelkö sitä ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Mitä enemmän pääset osallisiksi Kristuksen kärsimyksistä, sitä enemmän iloitkaa. Niin saatte riemuita myös silloin, kun hänen kirkkautensa ilmestyy. Jos Kristuksen nimeä käytetään haukkumanimenä teitä vastaan, voitte olla onnellisia, sillä Jumalan kirkkauden henki on teidän yllänne. Pietari ei puhunut ihan mistä tahansa teoreettisesta hommasta, vaan hän itse oli kokenut sen, kun hän esimerkiksi oli Johanneksen kanssa joutunut vankilaan siitä hyvästä, että hän oli sapattina parantanut erään miehen, joka tarvitsi terveyttä. Joutunut vankilaan ja Paavali joutui vankilaan monia kertoja ja hän yhdessä matkatoveriensa kanssa, jotka näitä vankilareissuja hänen kanssaan oli todistamassa, niin he moneen kertaan todisti sitä, että he iloitsi siitä, että heidät oli katsottu arvolliseksi kärsimään Jeesuksen nimen tähden. Ja itse asiassa Jeesus itse jo aikaisemmin on sanonut, että kun meitä hänen seuraajiaan viedään erilaisten viranomaisten eteen kuulusteltavaksi ja tuomittavaksi, niin hän ei sano, että te joudutte todistamaan, vaan vaikka se onkin suomalaisessakin käännöksissä aika usein käännetty niin, että joudutte todistamaan, niin se pitäisi kääntää, että te saatte tilaisuuden, saatte mahdollisuuden todistaa. Eli aina silloinkin, kun me joudutaan kärsimään uskomme tähden, oli sitten tuomioistuimissa tai tuolla kansan keskellä, niin silloin meidän pitäisi ottaa jokainen tilanne vastaan todistamisen mahdollisuutena ja oikeutena tuoda esille, kuinka hyvä Herra Jeesus on. Jos Kristuksen nimeä käytetään haukkumanimeä teitä vastaan, voitte olla onnellisia, sillä kirkkauden henki, Jumalan kirkkauden henki on teidän yllänne. Ja sitten Pietari sanoo hyvin tärkeän asian, että kenenkään teistä ei pidä kärsiä murhaajana, varkaana, pahantekijänä tai vakoojana. Eli jos Jeesuksen seuraaja syyllistyy tämmöisiin asioihin, niin silloin on ihan oikeus ja kohtuus, että maalliset vallanpitäjät ottaa asian käsittelyyn ja uskosta huolimatta niin asianomaiselle koituu siitä lainmukainen rangaistus. Mutta näin ei ole tarkoitus käydä. Ja miten siinä onnistutaan niin, että ei toimita maallisen lainsäädännön vastaisesti. Tässä tietysti raja tulee vastaan, jos maallinen lainsäädäntö rakentuu sen varaan, että sen noudattamatta jättäminen tarkoittaisi Jumalan tahdon, tai että jos sen noudattaminen tarkoittaisi Jumalan tahdon rikkomista,
niin silloin pätee se, mitä apostolitkin sanoi juutalaisten suuren neuvoston kuulusteluissa, että päättäkää itse kumpi on oikein. Jumalan totteleminen vaiko teidän mukainen toimiminen. Enemmän tulee totella Jumalaa kuin ihmistä. Mutta jae 16, jos joku sen sijaan kärsii kristittynä, hänen ei pidä hävetä, vaan antaa kristityn nimen tuottaa kunniaa Jumalalle. Ja vielä Pietari jatkaa, on tullut aika aloittaa tuomio Jumalan omasta temppelistä. Ja niihin aikoihin, tai vähän ennen kuin Nokia-missiossa tapahtui ne suuret järistykset, että koko liike käytännössä hajosi, niin 2011 kevätpuolesta oli kyse, niin silloin amerikkalainen julistaja, joka oli tulossa Breakfast-konferenssiin, niin hän sanoi jo niissä tervehdyksissään kuukausia ennen konferenssin alkamista, että tai viittasi Jumalan sanaan, että vielä Jumala järisyttää kaiken, mikä järisytettävissä on. Ja näinä aikoina, mitä me eletään, niin on aika ajoin kuultu eri julistajien lankeemuksista, on kuultu monenlaisia asioita, paljastunut sellaista, mitä ei koskaan olisi suonut, että olisi tapahtunutkaan, koska ne asiat ei ole tuottaneet kunniaa Jumalalle. Mutta Jumala sallii tämmöistenkin asioiden tulla esiin tämän elämän aikana, jotta hänen omillaan olisi mahdollisuus tehdä parannus, jotta olisi mahdollisuus jälleen päästä hänen armonsa yhteyteen. Mutta kun Jumala aloittaa tuomioita, niin hän haluaa puhdistaa ensin oman temppelinsä. Me ollaan Jumalan temppeli ja ne koettelemukset ja kuritukset, mihin me Herran Jeesuksen nimen tähden joudutaan, niin ne on osaltaan myös testaamassa meitä sen suhteen, että ollaanko me valmiita mihin hintaan hyvänsä pitämään kiinni Jeesuksesta ja myös hänen tahtonsa mukaisesta elämästä. Vai koittaako lankeemus ja luopumus? On tullut aika aloittaa tuomio Jumalan omasta temppelistä, mutta jos tuomio alkaa meistä, millainen loppu onkaan niillä, jotka eivät taivu uskomaan ilosanomaa? Jos syytön pelastuu vain vaivoin, minne päätyvätkään jumalaton ja syntinen? Siksi niiden, jotka kärsivät Jumalan tahdosta, pitää antaa henkensä uskollisen luojan haltuun ja tehdä hyvää. Meidän uskovien elämässä on siis ihan Jumalan tarkoittamana semmoinen jännite, että me joudutaan uskomme tähden täällä kärsimään, mutta
mutta samanaikaisesti meillä vielä on Jumalan antama käsky ja kehotus tehdä hyvää. Jopa rakastaa niitä, jotka meitä vainoo ja vihaa. Tehdä hyvää niille. Vaikka se inhimillinen luonto, se liha, vanha ihminen haluaisi vastata eri tavalla, maksaa samalla mitalla takaisin kuin mitä itse on joutunut kokemaan ja kärsimään. Mutta se, että me annetaan henkemme uskollisen luojan haltuun ja tehdään hyvää, vaikka ei sanaakaan sanottaisi, niin se hyvän tekeminen on jälleen yksi todistus, joka tuottaa kunniaa Jumalalle ja joka lujittaa meidän sitoutumistamme Herraan itteensä. Tämä aihe uskovana maailmassa on aina ajankohtainen, riippumatta siitä, minkälaiset olosuhteet meillä täällä maailmassa on. Onko köyhyyttä vai onko yltäkylläisyyttä? Onko vainoa vai onko myötäkarvaan silittelyä? Mikään niistä tilanteista ei ole semmoinen niin sanotusti suotuisa uskon elämän suhteen. Kaikissa niissä on omat haasteensa. Suomessa 80-luku, 90-luvun alkuvuosiin saakka oli mieletöntä taloudellisen hyvinvoinnin kasvua. Mutta tuliko ihmisistä sen onnellisempia sinä aikana? Se, nimenomaan niinä vuosina ihmisten ajatus riippumattomuudesta suhteessa Jumalaan ja Jumalan tahtoon niin meni aika harppauksia eteenpäin. Eli ei se yltäkylläisyys ja elämän helppous mitenkään itsestään selvästi vie meitä lähemmäs Jumalaa eikä saa meitä kiittämään tai ylistämään häntä enemmän. Apostolien aikoina ja monina muinakin aikoina on tullut todistettua se, että silloin uskovien rivit on tiivistyneet ja heidän keskinäinen yhteytensä on lujittunut, kun on ollut ulkonaista uhkaa, on ollut vainoa, on ollut pilkkaa, halveksuntaa, syrjimistä, poissulkemista yhteydestä. Mä en maalaile mitenkään piruja seinille, mutta mä haluan, että me ollaan yhä 2000-luvulla tietoisia siitä, että Jeesus-nimi jakaa maailman ihmiset kahteen joukkoon. On niitä, jotka rakastaa häntä, ja on niitä, jotka on joko välinpitämättömiä häntä kohtaan tai vihaavat häntä. Ja sen suhtautumisen Jeesukseen he projisoi, peilaa meihin. Ja siihen on vaan tottuminen. Mutta ei totuttauduta niin, että me mukaudutaan, vaan annetaan Jumalan muuttaa meitä. Annetaan hänen työstää meissä yhä enemmän ja enemmän esiin sitä Jumalan kuvaa, mistä Jeesus puhui siinä. Antakaa keisarille, mikä keisarin on, annetaan Jumalalle, mikä Jumalan on. Rukoillaan. Rakas Jeesus, me kiitetään sua siitä, että sä suostuit eläväksi esikuvaksi ja malliksi meille siitä, mitä on
oman elämänsä antaminen uskollisen luojan haltuun. Me kiitetään siitä, että sä paitsi puhuit, niin myös elit todeksi sen, mitä opetit. Sä olit ääneti sun tuomitsijoittes, kuulustelijoittes edessä. Et suutas avannut. Sä olit niin kuin karitsa, joka teuraaksi viedään. Mutta sä teit sen, koska sä tiesit, että se kärsimys ja kuolema on se tie, joka vie sut takaisin valoon. Ja kun sinä nousit ylös, niin sä vedät mukanasi suuren joukon niitä, jotka uskoo sinuun, luottaa sinuun, turvautuu sinuun. Me kiitetään Jeesus sua siitä kohtalon yhteydestä, jonka sä olet meille suonut sun kanssasi. Samoin kuin sua on pilkattu, samoin kuin sä olet joutunut kärsimään jopa ristin kuolemaan saakka, samoin meitä pilkataan ja me joudutaan kärsimään. Kuka enemmän, kuka vähemmän, missä päin maailmaa ja missä aikakaudessa sitten kukin elää. Mutta se kohtalon yhteys ei jää kärsimyksiin, vaan siihen liittyy myös kirkkaus ja kunnia. Sä nousit kuolleista 3. päivänä ja nousit ylös taivaisiin. Samalla tavalla me saadaan uskoa ja luottaa siihen, että sinä nostat meidätkin ylös. Ja me saadaan elää ikuisesti. Me saadaan kirkastettu ruumis. Me saadaan ikuisen elämän merkkinä, elämän kruunu päähämme. Kiitos Jeesus. Sä pidät meistä huolta. Sä olet luvannut, että ei yksikään, joka sinun luoksesi tulee, niin joudu sun pois sulkemaksesi. Sä et aja häntä pois, vaan sä pidät huolen. Herra, me pyydetään Pyhän Hengen viisautta ja ymmärrystä kaikkiin niihin tilanteisiin, mihin me elämämme aikana joudutaan tai päästään, niin että me voidaan aina tuottaa sun nimellesi kunniaa, elää sun tahtos mukaan ja saattaa hämmennyksiin ne, jotka on tuntenut meidät erilaisina ihmisinä. Anna Herra meidän todistuksemme niin sanojemme kuin elämämme kautta olla myös semmoisena hunajana houkuttelemassa ihmisiä ottamaan tarkempaa selkoa sun osoittamasta tiestä, pelastuksen tiestä, joka johtaa pois kadotuksesta sun luoksesi iankaikkiseen iloon. Amen. Mä haluan vielä kysyä, josko täällä tai siellä netin ääressä on joku, joka ei vielä ole sillä tiellä, ei vielä voi sanoa, että mulla on henkilökohtainen uskon yhteys ja suhde Jeesukseen, rakkaa suhde Jeesukseen. Se kuitenkin on ainoa tie pelastukseen ja sen tähden Jumala on sanonut, että tänään on pelastuksen päivä. Ja niin kauan kun sanotaan tänä päivänä, niin kauan myös pelastuskutsu ja mahdollisuus siihen on voimassa. Sen tähden mä rohkaisen sua, pyydä tänään Jeesusta avuksesi, antamaan sun syntis anteeksi ja tekemään sinusta
pimeyden lapsen sijaan valon lapsi. Ja helvettiä kohti, kadotusta kohti kulkevasta taivaan kansalainen, ikuista elämää kohti kulkeva Jumalan lapsi. Rukoile vaikka näin mun perässäni sanoen. Rakas Jeesus, tiedän olevani syntinen ihminen, tarvitsen pelastusta, syntien anteeksi antamusta. Anna minulle minun syntini anteeksi. Pese minut puhtaaksi kaikesta pahasta. Ota minut omaksesi. Tee minusta taivaallisen Isän lapsi. Tahdon seurata sinua. Tahdon olla omasi ja täyttää tahtosi. Älä hylkää minua. Älä jätä. Jos sä näin rukoilit, pyysit Jeesusta antamaan sulle synnit anteeksi, sä voit olla aivan varma, että sun rukouksesi on kuultu ja siihen on myös vastattu. Nimittäin mulla on Jumala hänen seurakuntansa palvelijana oikeus ja valtuutus sanoa sulle, että Jeesuksen sovitustyön tähden, ristin kuoleman tähden, sun syntisi on anteeksi annettu. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ole vapaa. Ole vapaa kaikista syntitaakoista. Ole vapaa kaikista syytöksistä, mitkä liittyy niihin. Onnittelut. Jokainen, joka on saanut syntinsä anteeksi ja uskoo, että Jeesus on sen tehnyt ja luottaa ja turvautuu häneen, on syntynyt uudesti ylhäältä, on syntynyt Jumalan lapseksi ja on ikuisen elämän perillinen. Meitä uudesti syntyneitä Jumalan lapsia, ikuisen elämän perillisiä on täällä maailmassa. Siellä täällä eri puolilla, mutta kaikille meille on yhteistä se, että me halutaan kokoontua yhteen. Se kristillinen seurakunta on Jumalan antama perheyhteys jokaiselle hänen lapselleen. Ja hän ei halua, että yksikään meistä joutuu elämään yksin erossa muista uskon velistä ja siskoista. Sen tähden mä rohkaisen sua. Tule seurakuntayhteyteen. Älä jää yksikses. Täällä me saadaan tukea ja rohkaisua toinen toisiltamme. Opitaan yhä paremmin tuntemaan Jumalaa ja hänen tahtoansa. Ja kiinnitytään yhä lujemmin hänen rakkautensa ja hänen lupauksiinsa, joista yksikään ei raukea tyhjiin. Onnittelut vielä kerran ja nyt me voitaisiin mennä vielä rukousaiheisiin. Olisiko joku, joka tulisi rukoilemaan näiden aiheiden puolesta? Täällä on rukouslaatikossa jonkun verran ja sitten on tekstareina ja sähköpostina jälleen kerran tullut tämänkin kuluneen viikon aikana. Viimeksi tänään iltapäivällä tekstareita rukouspyyntöinä. Ole hyvä. Joo, Jeesus. Kiitos Jeesus, että saamme kaikki nämä rukousaiheet tuoda sinulle, Jeesus. Kaikki sairaatkin, Jeesus, Jeesus. Sinä olet voimallinen parantamaan, Jeesus, tänäkin päivänä. Ja Jeesus, me saadaan julistaa terveyttä sairaille, joista näitä rukousaiheita on kirjoitettu ja myös suvussamme. Ja
perheessämme oleville sairaille saamme julistaa terveyttä, Jeesus, sinun nimessäsi ja veressäsi. Ja samoin myös, Jeesus, näihin rukousaiheisiin, että meidän ystävämme ja perheenjäsenetkin saa tulla uskoon, Jeesus, tuntemaan sinut, Jeesus. Kiitos, Jeesus, että sen nämäkin kuulet, nämä rukoukset, Jeesus, Jeesus. Ja samoin kaikki työpaikka-asiat ja opiskeluasiat ja myös töiden hakeminen ja opiskelunkin hakeminen. Jeesus, johdata sinä, Jeesus. Ja myös nämäkin aiheet, mitä siellä sähköpostissakin on ollut netissä. Ja Jeesus, vastaa sinä ja ihmissuhde ongelmiinkin. Kosketa, Jeesus, ihmissuhteita, Jeesus. Anna, Jeesus, semmoinen sovun henki tulla kaikkiin, missä on, Jeesus, rikkinäisyyttä. Kiitos, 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 Jeesus, että hallitset, Jeesus, edelleen. Ja kiitos, Jeesus, että siunaat tätä seurakuntaamme, Jeesus, ja kiitos tästä sanasta, jonka saimme tänäänkin kuulla, että sun sanasi, Jeesus, on vahva ja varma tänäkin päivänä. Kiitos ja ylistys, että sä viet, Jeesus, meitä eteenpäin ja voittoon. Ylistys ja kiitos, Jeesus. Halleluja. Amen. Vielä me rukoillaan, Jeesus, sulta sitä, että sun omaisuuskansas Israel saisi löytää sinut Herrana, vapahtajana, Messianaan. Herra, anna rauha Israelina, anna rauha koko Lähi-itään. Herra, me pyydetään sitä, että nämä terroristijärjestöt, jotka siellä on sotimassa Israelia vastaan ja saamassa rahoitusta muilta valtioilta, muun muassa Iranilta, niin että ne todella joutuisivat kantamaan sen vastuun, joka niillä on sen terrorismin ja terroritekojen myötä sillä alueella monista ihmishengistä. Herra, me pyydetään sitä, että sä annat sun oma Israelin kansalle tai valtiolle myös tukijoita, jotta se ei yksin joutuisi olemaan taistelussa terrorismia vastaan, jotta se ei yksin olisi niin kuin syytetyn penkillä niistä ihmishengistä, joita siellä on menetetty. Herra, me pyydetään oikeudenmukaista ratkaisua niihin Lähi-idän ongelmiin, samoin kuin oikeudenmukaista ratkaisua myös siihen sotaan, jota Ukrainan maaperällä käydään. Ukraina puolustessa itseään Venäjän hyökkäystä vastaan. Herra, sinä tiedät, mikä on oikeus, mikä on kohtuus, ja me pyydetään sitä toteutumaan. Anna myös meidän omalle kansallemme johdatus kaikkeen päätöksentekoon niin paikallistasolla kuin niiden hyvinvointialueiden tasolla, joissa molemmissa on vaalit ensi keväänä, kuin valtakunnan tasollakin, eduskunnassa, hallituksessa. Herra, me huudetaan sun puoleesi, että tämä kansakunta voisi olla semmoisena vanhurskaana valtakuntana, joka siunaa sun omaisuuskansaas Israelia sen kiroamisen sijaan. Ja että täällä voisi sun tahtosi uudelleen nousta kunniaan. Vanhurskaus kansakunnan korottaa, synti on sen häpeä. Tule, Herra, ja auta. Me pyydetään vielä, kuule meitä. Armossasi ja rakkaudestasi. Me rukoillaan vielä siunausta itsellemme ja toinen toisillemme, koko tälle maailmalle. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvusi meille ja ole meille armollinen.
Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitoksia teille tästä illasta. Israel kahvila vielä palvelee ja siunausta tulevaan alkavaan viikkoon.